lämmin kiitos kutsusta tänne. Ja kun valmistetaan puhetta, niin mä tiesin, että täällä on nuoria ihmisiä paikalla, niin ihan sillä, että mitä olisin teidän ikäisenä halunnut kuulla just siinä yrittäjyysuraa niin alkuvaiheella, ennen kuin niin astui sinne maailmaan, niin se viesti on, että loppujen lopuksi lähdettäpä tekemään sitä mitä tahansa, niin se on mahdollista. Ja mä kerron tässä semmoisia erilaisia tarinoita, mitkä on itselle kolahtunut siellä niin matkan varrella, että jotka todistaa sen, että oli yrittäjä tai urheilijoita tai haastavia elämäntilanteita, niin ihmiset on pystynyt menemään niistä läpi, kun on uskonut ja kun on taistellut ja näin. Se oli hyvä, kun oli yhdessä kirjassa oli kirjoitettu näin, että käykö joskus niin, että heräät aamuyön tunteina ja se soturi sieltä sisältä huutaa, että liikkeelle. Niin omalle kohdalle monesti miettinyt, että se on niin, että se palaa siellä sen rinnassa semmoinen tuli ja ihan samalla se on kaikilla teilläkin. Se, että millä lailla sen kohistaa ja minne sen kohistaa sitten sen niin kuin intohimo kautta energian, niin se on sitten se niin kuin juttu. Oma elämäni, niin mulla oli yksi mun läheisimpiä ystäviä, kaveri, jonka nimi oli Toni, ja se vajaa 2 kuukautta sitä lokakuun ensimmäinen päivä niin nukkui pois. Ja se Tonilla oli paha epilepsia, ja se kulki koko ajan kypärä päässä, kun saattoi kohtaus tulla milloin tahansa. Mutta sen Tonin unelma koko ajan oli se, että se vapautuu niistä kohtauksista, ja muuttaa Ouluun, menee töihin, ja niin kuin muuttaa tyttöystävän kanssa yhteen. Tavallaan se, niin kuin, kun se koetteli sitä paljon, se sairaus, niin se sama aika oli tehnyt se semmoisen niin kuin äärimmäisen niin kuin oikeanmielisen sydämeen. Se oli puhellut aina Laakosen kanssa, että mitä rakkaalle ystävälle kuuluu. Ja se koko ajan keskittyi siihen, että tuota, on niin kuin kiitollinen siitä, että on ystäviä ja niin edespäin. Niin me oltiin aktiivisesti monta kertaa viikossa yhteydessä, niin se piti itsellä tavallaan sitä, on pitänyt aina sitä niin kuin elämän tasapainoa sillä, että osannut niin kuin hoksata olla sillä niin kuin pienistä asioista kiitollinen ja tälleen. Tämä Toni, se on semmoinen esikuva siitä, että minkälainen, niin kuin, olipa minkälaiset niin kuin, terveysongelmat tahansa, silti taistelee täysillä kohti niitä unelmia. Ja nyt jos ajatellaan teitä ja ajattelee omalle kohdalle, niin meillä on terve ruumis ja kaikki mahdollisuudet sulla eessäpäin, niin minkä takia ei tavallaan kirjaisi mahdollisimman isoja unelmia ja lähtisi tavoittelemaan elämässä niin mahdollisimman suuria. Ja se niin kolahti, kun tuli tämmöinen tutkimus vastaan, että 2% ihmisistä on kirjattu unelma. Niin silloin kun mä tämän homman rupesin miettimään, niin mä hoksasin, että mä en kuullut siihen, että mulla ei ollut siellä niinku riittävän selkeät ne hommat. Niin mä käytin 2 päivää, kirjasin kaikilta elämän osa-alueilta, mitä haluaa, sillä ettei siinä ole mitään rajoja, koska silloin kun te ne unelmat kirjoitatte alas, ei tarvitse tietää, miten sinne mennään, mutta se määränpää, sen pitää olla selvä. Se käytännössä koko se elämän fokus heti niinku kääntyy sinne päin, että kun sä tavallaan ihan sama mitä elämässä teet, niin aina on yksi askel sinne unelmaan päin. Välillä saattaa mennä vähän niin kuin sivuuttain ja näin, mutta sillä, että ei käännä selkää, että lähtisi yhtäkkiä menemään niin kuin taaksepäin. Vaan sillä, että jokainen askel, mitä ottaa, niin se ottaa aina yhden pykälän sinne lähemmäs sinne unelmaan päin. Mutta nyt kun me taistellaan siellä eteenpäin, niin on tärkeää pysyä nöyränä. Ja onko teistä joku lukenut Zlatanin elämän kerran, se Olen Zlatan? Nimittäin sehän oli semmoinen tavallaan niin kuin diiva. Se oli aika nuori ja se ostettiin 85 miljoonalla kruunulla, niin ostettiin Ajaxin. Nyt kun se oli siellä Ajaxilla, niin sen pelitulokset rupesi laskemaan. Se tavallaan niin kuin, se nöyryys rupesi vähän sellainen katoa ja pelitulokset rupesi niin laskemaan. Nyt se oli käymässä Ruotsissa ja se kävi viemässä lentokentälle sen agentin, joka vastasi tavallaan sen niistä sopimuksista. Niin nyt kun se ajoi sillä autolla, niin se oli sellainen tapa, että moottoriteillä ajoi siellä turvaporssilla yli 200 ja ajoi päin punaisia ja poltti kumia ja rallasi sille mitä sattuu. Nyt kun se tuli sinne perille, sinne lentokentälle, niin se oli sen agentti, niin se oli ihan raivona sille, että tuollainen lapsellinen ja tuolla noin. Se jätti siitä ajamaan pois ja rupesi miettimään, että hetkinen, että onko tällä niin samat arvot munkaan tällä agentilla? Niin se ajatteli, että mäpä selvittää, että minkä saa muita agentteja on niin olemassa, niin se löysi semmoisen kuin Mino. Ja se Mino oli sitä aikaa maailman arvostetuin agentti ja se oli hoitanut just tämmöisiä ihan niin jäätävän kokoisia diilejä. Nyt ne järjesti tapaamiseen hotellin ja se Zlatan tuli siellä omalla turboporssella, parkkerasi se ihan siihen hotelliovan eteen, käveli siellä sisään, oli ollut monen tonnin nahkatakki päällä ja kultakorut ja kellot ja kaikki siellä kädessä ja näin. Niin meni sillä niin kuin maailmanomistajana se sisään, niin se alkoi sen tapaaminen, että ne rupesi syömään, niin se Mino oli vähän vilkassut kerran näin ja oli ollut tyyli niin kuin verkkarit jalassa ja teepata päällä. Ja sillä, et se ei ollut mitään tehnyt vaikutusta tavallaan se Zlatanin olemus. Sen jälkeen se Mino niin oli printannut sille, se oli printannut netistä niinku sen kauen niinku parhaat pelaajat ja niiden tuloksia. Ensimmäinen, että tässä on kaveri pelannut 24 peliä ja tehnyt 25 maalia. Tässä on kaveri pelannut 23 peliä ja tehnyt 24 maalia. Tässä on kaveri 25 peliä ja 24 maalia. Ja niin edespäin. Lato niitä. Ja sitten Zlatan 24 peliä, 5 maalia. Ja sen jälkeen haukkui sen Zlatanin ihan pystyyn.
että luuleksä oikeesti, että sä teit mun vaikutuksen ja mä laitan Porscheen tuohon oven eteen ja tuut tänne nyt kultakellojen kanssa ja muuta. Että ne ei muu mitään vaikutusta. Että jos sä oikeesti haluat tulla maailman parhaaksi pelaajaksi, myy nuo autot, heitä nuo nahkatakin ja muut niin kuin muualle ja rupee reenaa. Että sun aikaikkuna, sulla on mahdollista tulla maailman parhaaksi, mutta se sun aikaikkuna menee umpeen, jos sä tavallaan niinku... Jos se tavallaan suhtaudu niinku oikealla mielellä tavallaan se harjoittelu. Se saattaa nyt aivan raivona. Hyppäs auto ja lähti ajamaan sitä pois. Mut sitten vähän aikaa sulit muutaman minuutin ajan, niin hoksasi, että ei hyvänä aika, että tää Mino on maailman paras aketti. Että jos onkin oikeassa, että jos se tietää mitä se puhuu. Niin otti puhelimen ja soitti takaisin, että voinko tavata uudestaan. Sitten tuli sinne heti ensimmäisen Antonen Porscheen sille, että sattui auto itselle. Ja ne teki sopimuksen, että se tuli sen valmentajaksi. Ja sitten se rupesi reenaa. Ja sitten se reenasikin ja ihan siis niin kuin järjettömällä tatsilla. Ja se uraani, niin se on niinku... Se on aivan uskomaton. Yksi kaikkia oikein parhaita pelaajia. Mutta tämä pointti on siinä, että nytten mitä ikinä te olette elämässä tekemässä tai mitä ikinä te päätätte tehdä, niin nytten kun se rupeatte taistelemaan, niin se rupeaa tulemaan onnistumisia. Tarpeeksi kun on taistelemaan, niin se vaan rupeaa tulemaan onnistumisia. Ja se on vähän niin kuin sieltä kiivitään yksi porras kerralla. Nyt kun ollaan seuraavalla portaalla, niin tässä on seuraava porras edes. Seuraavaksi opitaan tuo juttu, seuraavaksi mennään seuraava porras ja niin edespäin. Ja se jatkuu läpi elämää. Kun on mitä tahansa haasteita, aivan samaa miltä näyttää, niin kun koko ajan katsoo, että hei, tuolla on se mun unelma, minne mä oon menossa, ei käy sillä, että rupeaa niin voivuttelemaan tai mitään sellainen niin keskittymään mikään niin negatiiviseen. Tähän liittyen, tää on tosi tarina, kun George Campbell, niin se oli Campbellin perhe asui tuolla Englannissa, ja oli sillä, että ne vanhemmat oli oottanut niin yli 10 vuotta, että ne saa lapsen. Ja nyt sitten viime ne lapsen sai, ja kun se poika syntyi, niin ensimmäinen havainto, kun se näki, että se on sokea. Se isä otti siitä päivästä lähtien unelmaksi, että sille lapselle löytyy joku keino, millä sille saadaan se näkö takaisin. Ja se piti sitä koko ajan mielessä, koko ajan. Vaikka ihan sama mitä lääkärit sanoo, aivan sama mitä tutkimus sanoo, se koko ajan, että jostakin löytyy keino, että tälle lapselle saa näkö. Nytten, kun se oli sokea ja sitä lasta oli paljon odotettu, niin sen sokeuden takia se sai niin voivaa erityismäärää rakkautta sen perheessä. Niin oli, se poika oli, se oli 5-6-vuotias, niin tuli tämmönen, kun ne ei puhunut sille sitä sokeusta mitään. Se ei yhtään tiennyt, että se on mitenkään erilainen kuin kukaan muu. Niin tuli naapurin poika, nimi oli Bill, niin tuli leikkimään sen pihalle. Ja nyt sitten se naapurin poika oli ottanut pallon ja heittänyt sillä aina sen pallon. Ja sitten kun se ei saanut ottaa kiinni sitä, se kolahti se päähän ja tällä näin, niin uudestaan, niin se naapurin poika oli se, että onko se niin kuin sokia, että eikö sä niin kuin näe sillä näin. No nyt se poika tuli sisälle ja meni äitin luokse, että mitä tämä tarkoittaa tämä homma. Se äitytti sen pojan sylliin ja sanoi, että voi lapsi rakas, kun mä osaisin sulle kertoa tämä oikealla lailla. Otti sen pojan käy. Aloitti peukalosta. Meillä ihmisellä on 5 aistia. Ensimmäinen aisti on hajuaisti. Toinen aisti on makuaisti, kolmas on kuuloaisti ja neljäs on tuntoaisti. Ja muille ihmisillä on vielä näköaisti, mutta sulla sitä ei ole. Mutta silti sulla on ne 4 sormea. Ja se pyysi sen pojalle, että ne 4 sormella niin kääntällä niin ylös, 1 sormi niin alhaalla. Ja heitti pallon ja pyysi, että ota koppi. Niin sokeilla on valtavan nopeat refleksit, niin se heitti sen pallon, niin nappasi sen suoraan kiinni. Ja sanoi, että muista tämä aina. Sä saat sen pallon kiinni. Okei. Tästä meni aika eteenpäin, se poika oli 18 vuotta. Se isä koko ajan etti kaikista paikoista, luki lääketieteen lehtiä, jutteli lääkäritten kanssa, levitti ympäri maailmaa. Niin oli kehitetty semmoinen uusi tietynlainen semmoinen niinku verkkokalvo ja semmoinen niinku leikkausmuoto. Ja nytten ne päätti, että ne kokeilee tälle, koska ei ole paljon menetettävää. Että jos leikkaus menee pieleen, niin se on sokea joka tapauksessa. Niin ne 3 kertaa peräkkäin leikattiin ne silmät ja sen jälkeen se 2 päivää makasi ne silmälaput alla. Ja sen jälkeen, kun se otettiin ne silmälaput pois, niin ensimmäistä kertaa näki. Ja se eli menestyneen ja onnellisen elämän. Mutta se, että jos tuommoisella tasolla joku pitää niinku unelmaa, eikä anna sillä niinku periksi, uskoo koko ajan, että se näkö tulee takaisin. Ja älkää vaan omalle kohdalle sillä, että kun me mennään kohti niinku, meidän unelmia, niin ei kannata koskaan antaa periksi. Koko ajan vaan uskoo. Aina vaan uskoo. Okei, seuraava vaihe on se, että mitkä on arvot. Koska millä lailla kohtelee muita ihmisiä, millä lailla kohtaa erilaisia niin kuin elämäntilanteita ja näin, niin ne arvot niin kuin määrittää sen, että miten me toimitaan. Niin ensimmäinen ja kaikkein tärkein arvo on rakkaus. Kaikki ihmiset kaikissa olosuhteissa haluaa tulla rakastetuksi. Ja me kaikki tietää, minkälainen on rakkauden ilmapiiri. Se on sillä, että voi olla vaan hiljaa ja siinä on hyvä olla. Ja nyt kun ihmiset on keskenään, jos ne ei pääse tähän ilmapiiriin, ne haluaa tulla kunnioitetuksi. Ja tämäkin on ihan hyvä asia, että tämä on sitä, että haluatte kehua, että kuinka fiksu ja älykäs ja komea ja nokkela ja niin edespäin. Että tuolla niin kuin kehutaan toisia, mutta sekin on ihan hyvä. Jos ihmiset ei pääse rakkauden ilmapiiriin eikä kunnioituksen ilmapiiriin, ne haluaa tulla pelätyksi.
Näitä on esimerkiksi koulukiusaajat. Monesti koulukiusaajan tausta on se, että on äidin rakkaus jäänyt vähälle, isän kunnioitus jäänyt vähälle, niin se on oppinut lapsesta lähtien pelon kautta hakea sen kunnioituksen, ja se on huono. Siinä ei kannata koskaan mennä. Ja jos ei tule pelätyksi, ne haluaa tulla vihatuksi. Mutta se, että kaikissa tilanteissa kaikkein parasta on aina koella ihmisiä rakkaudella. Nyt ei semmoinen lujuhta kirjaa, ja se oli niin hyvä semmoinen tarina, mikä havainnollistaa, minkälainen on rakkauden ilmapiiri niin kuin käytännössä niin kuin sillä, että kun ollaan menossa kohti unelmia, niin semmoinen kaveri kuin Ron Guidry. Vuonna 76, se oli syöttäjä, ei pelasinut amerikkalaista baseballia, se oli sen syöttäjä. Vuonna 76 sen kausi oli mennyt tosi huonosti, ja se tippui sieltä niin kuin tavallaan pääliikasta niihin pikkuliikoihin, ja se meni hermot siihen hommaan, että ei tule mitään, että se päätti, että hän lopettaa sen homman. Nyt sitten, kun se oli sen tuolla opettamispäätöksessä tehnyt, niin se tuli niin kuin, vähän niin kuin kotiin, ja vaimo oli kertoa, se vaimo oli Bonnie, ja ne oli pari vuotta aikaisemmin mennyt naimisiin, niin sanoi, että hän lopettaa tämän homman, ja ihan niin kuin hermona rupesi siellä, niin kuin, ehkä jopa särkeni jotain paikkoja ja jotain näin, mutta ne rupesi pakkaamaan yhdessä tavaroita, ne hommasi muutta autossa piha. Nyt kaikki tavarat sieltä rouduttiin sisään. Voitte kuvitella se Bonnie ja se vaimo, niin eihän se nyt sillä hyvältä tuntunut tavallaan, että ystävät jää sinne ja kaikki sinne näin, että näin yhtäkkiä niin kaikki niin päättyy. Niin ei mitään, se oli vaan hiljaa, ei kun yhtään mitään ja pakkasi yhdessä auto. Nyt sitten lähti sitä ajamaan ja kun se pääsi sinne tielle, ja se oli 1000 kilometriä matkaa sinne kotiseudulle, mistä ne oli kotosi. Niin ensimmäisenä mitä se vaimoselle sanoi, että eikö sanoa, että sä oot oikeasti aivan huippu aviomies. Sitten aloitti. Ei se ole sanonut yhtään mitään huoneen, ei ollut purrannut missään kohtaa, mutta aloitti tuolla noin. Sen jälkeen rupesi sille kertomaan kaikkia muuta hyvää, että sä oot hyvää täällä. Keskittyy pelkästään vaan kaikkiin hyviin asioihin. Nyt sinne, niin se siinä matka-aikassa rupesi lisää kertomaan se Ronnista ja kaikista hankaluuksista, mitä on ollut ja kaikkia näin. Ne jutteli, ja ne oli päässyt 500 kilometriä eteenpäin, eli puoleen matkaa, niin ne pysähtyi huoltoasemalle tankkaa auton, ja samalla se oli ravintola, niin meni se syömään. Nyt kun ne oli syönyt siellä ja ne tuli takaisin autoon, niin silloin rupesi olemaan se tavallaan se Ronin niin kuin maaperä niin kuin valmis sille, mihin se vaimo niin kuin koko ajan sitä niin kuin valmisti. Ja sanoisit, että ainut asia, mikä mua jää silleen, niin kuin harmittaan tässä hommassa, on se, että me ei koskaan tiedä, olisiko susta tullut maailman paras syöttäjä, mikä oli meidän yhteinen unelma. Se aikaan mietti sen Ron, että voi hyvää aikaa, lähdetään takaisin. Käänti ratia, ei ole takaisin sinne mistä lähti, muuttokorvat purettiin, elämässä jatkettiin. 2 vuotta myöhemmin vuonna 78 se palkittiin parhaaksi baseball-syöttäjäksi. 11 vuotta myöhemmin vuonna 89 se piti sulle tunteikkaan puheen, kun se päätti oman uraansa kaikkien aikojen yhtenä parhaista syöttäjistä koko baseball-historiassa. Mutta se, että nyt kun me ollaan menossa sinne, se on niin tärkeää, että me tuetaan koko ajan toisia. Tuossa on, on niinku sellainen esimerkki, että minkälainen on sellainen niinku syvä rakkauden ilmapiiri, missä on niinku hyvä tehdä ja hyvä epäonnistuakin ja hyvä mennä sillä niinku eteenpäin. Nyt seuraavana, passion, eikä intohimo. Niin se, että se mindsetti, millä lailla niinku työtä kannattaa tehdä, niin meillä Jeffillä on kirjattu meidän arvo passion, niin sen ensimmäinen kohta on tämä, että me ollaan täällä muuttamassa maailmaa. Ja aivan samanlainen asenne kannattaa teidänkin elämä ottaa. Aivan turhaa ajatella siellä asioita niin kuin pienesti. Ja paljon mukavammin sillä niin kuin taistella niin kuin isoja asioita eteen. Ja kun niitä saa maaliin, niin ei mistään muusta saa niin paljon kiksejä kuin silloin, kun jotakin semmoista, mikä on itselle tärkeää ja on sellainen suurta, kun semmoisen saa maaliin. Sitten viimeisenä kohtana rohkeudesta. Vuonna 2012 mä soin puhelin ja soitti Italian Suomen suurlähettiläs. Ja kertoo, että siellä ollaan järjestämässä tuolla Roomassa semmoinen tilaisuus, missä rohkaistaan italialaisia nuoria perustaa firmoja. Ja nyt oli sitten tehnyt näin, että ne valittaa jokaista Euroopan maasta yhden nuoren yrittäjän, joka tulee sinne, että kaikki niin kuin vuorollaan pitää nyt puheensa ja motivoi niitä perustaa italialaisia firmoja. Okei, se soitti ja pyysi tuolla, niin mä ajattelin ihan siistiä, että joo, kyllä, totta kai, mikä siinä. Mutta sen jälkeen mä rupesin sitten katsoa, että mikä tää on tää homma. Niin se paikka Ara Pacifica, Rooman pääkirjasto, se on niinku, jos käytte joskus katsomassa jostakin kuvia, niin aivan valtava se auditorio, siellä on ne yläparvet ja tällä näin, että se on siellä, ihan täynnä ihmisiä. Ja sitten vielä hoksii sen, että kun ne suurlähettilät on, kaikki suurlähettilät istuu siellä niinku eturivissä, että se on semmoinen niinku juhlainen tilanne, niin se on tietyssä mielessä vähän niinku semmoinen niinku maaottelu näiden maitten välillä, että kellä on niinku paras, kellä maalla on niinku paras yrittäjä siellä paikalla. Mä rupes vaakineen tavallaan tuo homma, niin voi järkkö, mä rupesin miettiä, että ei hyvää ne aikaa englannin kielellä. Mä sanoin reisille, että mulla oli sitä aikaa, mulla oli niin valtava esiintymisjännitys astua pienenkin yleisö eteen. Älä mieti, että okei, että tähän pakko oli joku ratkaisu löytyä, niin semmoisen kirjan löysin kuin Win to Speak.
Ja se Wind to Speak on Brian Tracyn kirjoittama kirja. Ja se on, tää Brian Tracy on yksi maailman parhaita puhujaa. Se on nykyään aika vanha mies, mutta se tunnetaan yhtenä maailman parhaista puhujista. Niin se on nyt kirjoittanut se kirja, niin mä kaksi kertaa kuuntelin sen äänikirjana. Tein hyvin tarkat muistiinpanot, kaikki mitä siinä oli. Se antoi aivan tekkö niin käystä pitäen ohjeet, kuinka se puhe rakennetaan. Nytten, kun sen tavallaan puheen oli ensin valmistellut, niin seuraava vaihe oli se, että sun pitää uskoa, että kun sä sen esityksen päätät, niin se yleisö niinku tykkää siitä. Ja tää on se, mikä on meillä kaikkein vaikein vaihe. Niin siihen niinku ratkaisu oli tämä, että mei jonnekin rauhalliseen tilaan, kuuntele musiikkia, jotakin semmoista lempimusiikkia ja pistä fiilis ihan tappiin. Sen jälkeen paat silmät kiinni ja kuvittelet sen hetken, kun sä sanot sen viimeisen lauseen, mitä sä siinä puheessa, että miten sä päätät sen puheen. Ja sen jälkeen sanot itselle, että I can do it. Elikkä mä pystyn siihen. Ja uudestaan, että mä pystyisin. Että katsoo sitä mielikuvan mielessä, että mä pystyisin. Että onkaan sun mitään järkeä. Mä ajattelin, että no ei vielä, että jos itse kertoo noin ja tuolla, niin te kokeillaan ainakin. Että se helpottaa tavallaan se niin paineeseen, mikä se oli. Niin menin toimistolle, tein just niin. Kuuntelin musiikkia ensin ja sielläkin panin silmät kiinni. Ja visualisoin sitä, kun se puhe päättyi, että dream, work hard and do never give up ja niin edespäin. Niin visualisoin sitä ja sitten sanoin, että mä pystyn siihen. Se onnistuu. Pulttali meni, se onnistuu. Mä pystyn siihen. Mutta tätä mä tein justiinsa niin kuin se pyysi. Ja nytten siellä Arabi-Pasifikaa siellä, kun se sen puhe vetäsi ja päätin sen, se meni justiinsa niin kuin sen oli visualisoinut. Ja siinä kävi näin, että se seminaari pitää oli, se oli tyytyväinen ja tuli sanomaan, että se oli ylivoimaisesti parasista kaikista ja suurlähettiläs oli tyytyväinen. Ja tavallaan se pointti, että tuo on niin kuin yhtenä esimerkkinä, että olipa se ihan mikä tahansa, mikä elämässä tulee vastaan, kun olette menossa sitä kohti unelmaa, minne ikinä haluttekin mennä. Niin se, että kun on se unelma, se oli ensimmäinen vaihe. Toinen se, että kohtelee kaikkia ihmisiä rakkaudella aina kaikissa tilanteissa. Kolmas sen, että on se passion, ettei ikään anna periksi. Ja lopuksi, tuntu miltä tuntui ja oli minkälainen sumu tahansa, niin aina vaan askel eteenpäin. Sekin on hyvä muistaa, että kaikissa mitä tahansa tulee vastaan, niin sanotte aina, että mä pystyn mihin vaan ja ne onnistuu ne hommat. Kiitos oikein paljon.